Moi, olen Antti Kivelä Asuntomyyjät.comista. Esittelen teille tilaavan 84-öisen saunallisen kolmion täältä Aurinkolahdesta. Koti sijaitsee meren rannan ja metron välissä. Molempiin on matkaa noin 300 metriä. Tervetuloa tutustumaan! Taloyhtiö on valmistunut vuonna 2016, eli edessä on huolettomia vuosia pitkään. Tämän asunnon pohjaratkaisu vastaa usean asunnonetsijän toivelistaan. Tulevassa kodissasi on muun muassa oma sauna, selkeä eteinen, erillinen WC ja vaatehuone. Koti on kulmahuoneisto, jossa on tilaava eteläparve. Olohuone ja keittiö muodostavat suuren oleskelutilan. Kiinnostuitko asunnosta? Jos heräsi kysymyksiä tai kun haluat katsomaan asuntoa, ole yhteydessä minuun. Nähdään esittelyssä.